Joo, tässä taas. Venäjä lähetti kuuhun niin kuin tällaisen, no luotaimen sinänsä. Sen piti laskeutua, mutta nähtävästi jotain meni pieleen laskeutumisessa. Ja no, tämä Luna 25 luotain, niin no, törmäsi kuuhun ja tuhoutui sinänsä. Eli no, ikävä juttu sinänsä. Mä kannatan niin kuin tiedettä ja tutkimusta sinänsä, olisi hyvä, että tämä etenisi tietyllä tavalla. Mutta venäläinen, mitä se tämä avaruusjärjestö Roskosmos, mitä tavalla haluat kutsua, niin on symboli venäläiselle korruptiolle ja valtionvarojen varastamiselle. Ainakin tässä oli tällainen Venäjän asiantuntija Konstantin Sonin, niin kuin sanoo sinänsä, että tämä on aika muisen jutun laittaa, että tämä on niin hemmetinmoinen korruption syövyttämä se järjestö, että sieltä otetaan rahaa itselle, perheelle ynnä kaikille muihin vastaava. Ja tähän tämä avaruushallinnosta ollut kuulemma vastuussa, että aika mielenkiintoinen, että oli mennyt Ukrainaan vapaaehtoiseksi neuvonantajaryhmäksi sinänsä, kai sanoo sinänsä, mutta siellä tapahtui sitten vähän kummallisuuksia sinänsä. Eli tämä on niinku osoitus, miten tämä korruptio Venäjällä valitettavasti toimii. Se on syövyttänyt yhteiskunnan. Ja niin kauan kuin sulla on kytköksiä siihen valtaeliittiin, sä oot turvassa. Ja sitten tavallinen kansa ja muu vastaava, no, mitä ne voi tehdä? Nekin tietyllä tavalla osallistuu siihen. Kaikki tietää sen. Korruptio on laitonta Venäjällä, mutta kun kaikki osallistuu siihen, niin no, se on sitten sellaista sitten. Se luokin sitten karmeen tilanteen tässä vaiheessa. Neuvostoliiton aikana, niin hirvittävä kuin se järjestelmä olinkin, se sitten kylmän sodan aikana yritti niin kuin kuuhun avaruuskisassa pärjätä ja teki joitain ihan merkittäviä saavutuksia. Myöhemmin, kun, sit, kun arkisto aukosti ja päästi vähän keskustelemaan, jossain tapauksessa venäläisten avaruustekniikka ainakin joidenkin mukaan oli vuosikymmeniä edellä aikaansa. Ja selitys oli mielenkiintoinen, että miten te saitte nämä osat näin hyviksi? Meillä ei ollut tekniikkaa, jolla tämä voitaisiin tehdä. Ai, me tehtiin ne käsin. Eli ne veisti käsin ja pakotti tyypin tekemään niin kuin jotain hiomista tai muita niin kuin taideteosta. Ja sillä tavalla ne onnistui. Totalitaarinen diktatuuri on toimii joissain tapauksissa jonkin aikaa. Eli tässä on tämän venäläisen Roskosmoksen niin kuin tilanne. Se tekee hienoja juttuja, niin kuin Venäjän armeija ja kaikki muu vastaava, mutta se ei pysty mihinkään hienosäätelyyn, se vaan menee rankalla voimalla. Ja tässä tapauksessa iso osa meni korruptioon koko tästä järjestelmän rahasta, mitä siihen laitettiin. Eli tässä on valitettavasti se Venäjän tilanne näkyy tietyllä tavalla. Kun tällainen avaruusjärjestö, joka pitäisi olla niin kuin tieteen asialla, vielä yhteiskuntaa eteenpäin olla esimerkkinä kaikille, on symbolisille korruptiolle ja valtion varojen varastamiselle. No, jokainen maa kai saa sellaisen tilanteen kuin ansaitsee sinänsä, vaan johtajan tai muita vastaavaa. Mutta no, mitä tähän nyt Venäjä lisäisi? Tässä kaikki. Jatkuu.